No niin, se on sitten taas tietysti jälleen kerran tervetuloa Tapio T:n kyytiin. Lähdinpähän ajelemaan tässä perjantai-illan ratoksi Ralekilla ja kuvaahan taas tämmöstä pyöräilyaiheesta jutun juurta, jota myös videoblogiksi jotkut viisaat kutsuvat. Ei muuta kuin tervetuloa kyytiin. Hauskaa seurata tätä kevään edistymistä tässä samalla kun on ajellut tällä Ralekilla välillä keväisemmissä ja välillä vähän talvisemmissa olosuhteissa. Silloin kun mä nämä hommat aloittelin tälle keväälle, tuli vettä, sitten tuli hulluna lunta. Kaikki hullut lumet sulivat sen jälkeen pois. No sitten tuossa viikko takaperin tuli taas hulluna lunta, kun näette, että oli mukaan jo kevät tullut. No nyt on viimeinen päivä maaliskuuta. Vielä täällä teidän varsilla on ihan toiset hanget hohtavat nietokset huhtikuun pian koittaessa. Kevät edistyy. Päivän erikoisuutena on tuohon vaakaputkeen kiinnitetty Action-kamera, vanha kunnon GoPro Hero 5 Session. Se on kätevä, kun se voi kuvata joko eteenpäin tai taaksepäin, kun se on niin kätevä tuossa kotelossansa kääntää, jos kääntämisen tarvetta tulee. Se meikäläisen käytössä vanha GoPro Hero 4 Silver-malli. Tuota kesti semmoset vuoden päivät. Löppar-reissulla se vissiin niin sanotusti tapasi kohtalonsa ja kun sinä pistää sen kuvanauhoituksen päälle, niin sitten audio tallentuu hirmuisena suhinana. Se on testattu nyt useampaan otteeseen ja sillä kameralla ei kyllä tee enää yhtään mitään. Kyllähän nyt timanttista kuvaa kuvaisi tietenkin, mutta jos tähän kuvaan ei tule tätä ääntä, voi olla vähän köyhää katteltavaa nämä videot siinä tapauksessa. Ja toistaiseksi sitten meno jatkuu kahdella vanhalla kunnon GoPro Hero 5 sarjan kameralla ja sitten Tenverillä ja Olympuksen mikä liekkamera fiilistelykuvauksia varten. Se on viikonlopuksi kaikki maailman sääpalvelut luvannut tänne Helsingin seudulle tämmöstä aurinkoista ja viileätä ja kuivaa keliä ja ilmaa ja säätiedettä. No sehän sitten suorastaan kutsuu oikeastaan ajelemaan. Säätiedotuksia katsellessa sain päähäni, että tänä viikonloppuna voisi käydä kyllä ajelemassa jotain tämmöstä PK-lenkkiä ihan perjantai, lauantai, sunnuntai. Jos nyt perjantaina tällainen maltillisesti aloittelis ja kävisi joku tuommoisen 10 polokasemassa ja huomenna sitten tuossa päivällä jatkaisi tätä viikonlopun hyvää PK-sarjaa ja kävisi jossain jopa pullakahvilla. Mä laskeksin, että se on nyt 6 viikkoa kulunut siitä sateisesta perjantai-illasta, kun mä tällä ensimmäisen lenkin kävin ajamassa. No onhan nämä illat valostunut hirviästi sitten tässä 6 viikon aikana. Tälle lenkille lähteensä sitten kilometrejä oli 6 viikon takaisesta kertynyt yhteensä 80. Siinä on ihan mukava määrä, siis huomioiden sen, että eihän sitä kylmillä ilmoilla hirviästi vihti tällä ajella. Esimerkiksi tässä kuvassa, mä en muista olikohan 15 astetta pakkasta, kävin kuitenkin urheasti semmoisen joku 8 kilsaa sinä iltana ajamassa. Tämä kuva on samalta illalta. No sitten nämä seuraavat kuvat on muistaakseni, tämä oli siltä yhdeltä reissulta, kun mä oikein videonkin kuvasin. Ralekki on siinä komiasti vanhaa valamettia vasten kuvattu. Ja olikohan tämä sitten samalta, oliko peräti samalta reissulta? Ei ehkä ollut, mutta kuitenkin samoihin aikoihin kuvattu tämän Kaima-laulaja Tapio Rautavaaran patsaan tykönä tämä Ralekkini. Ja kyllä sitä on iloisia kilometrejä saanut tässä lopputalven ja kevään taitteen korvilla. Ralekin satulla saa viettää.
Ja mikähän onkaan parempi olosuhde kuin tämä hiekotussepeli. Testata, että tuleeko näistä sepelit läpi näistä Continentalin Race Kingeistä. Tämä takana oleva 80 kilometriä tältä viimeiseltä 6 viikolta osoittaa sen, että jos rullaavuudessa näiden kanssa jotakin häviää, niin sen kyllä tuossa mukavuudessa voittaa. Jos tie on epätasainen, voi että vähän tommonen kuvioitu ja pikkusen leveämpi rengas. Ei se niin tärjytä samalla tavalla kuin Katonskiin. Toistaiseksi kaikki hyvin näitten kanssa. Ai ihanaa, kun tuntuu jotenkin niin löperöltä tuo takarengas. Onkohan tämmönen pieni kivi läpi. Kurkataanpas tuossa mutkassa. Siinähän tietysti hetki menee ennen kuin rengas tyhjenee. No ei siitä kyllä mikään ole läpi mennyt. Ihan on vielä ilmat paikallansa. Se on oikein. Kylläpäs tuntuu, että on elämässä taas asiat hyvin. Perjantai, kaunis ilma, lintuset laulaa, tämmönen lepposa ilta, ralekkiajelua ja pannaania. Mahtava, miten aurinko lämpimästi paistelee tuolta Tuomarin kartanon yläpuolelta täältä katsottuna. Jokainen toteutettu pyörälenkki on hyvä lenkki. No niin, ne alkaa tämä perjantai-illan ajelut olemaan pikkuhiljaa pyöriteltynä. Ja meininki on semmonen, että nukutaan tuossa yön yli ja sitten taas huomenna lauantaina jatketaan tätä samaa pyöräilytouhua ja videoblokkausta. Että ei muuta kuin kiitos tältä illalta ja hei hei! No niin, näin se sitten koitti lauantai. Lähdetään viikonlopun toiselle lenkille. Suunnitelmissa ajella tuonne Metsälään ja sieltä sitten sukelella keskuspuistoon ja lähteä Pitkäkoskea kohti. Munkkikahvin voin jo tänne asti haistaa. Pieniä videoblogiteknisiä vastoinkäymisiä tässä kyllä on, kun tuo GoPro Hero 5 sessio rupesi jotain SD-erroria herjaamaan. Ja kysytään formatoidaanko SD. No ei todellakaan. Jos siellä ei ole tämä File Damaged otsikko koskenut kaikkia faileja, niin sillä toivottavasti on tallessa vielä eiliset videofailit. Jos ei ole ja kaikki filet ovat
damagit, niin voi. Ei mitään, aurinko paistaa tiedostojen kunnosta riippumatta. Hyvin kyllä alamäessä rullailee tuommoista melkeinpä 30. Sitten ei vaan täällä liian rakennetussa ympäristössä vitti niin sanotusti ajaa täysiä. Joku saattaa vaikka kuljettaa patjaa. Joku voi todella kuljettaa patjaa Oulun kylässä. Sukelsi tänne Pöpeilikköön, mutta olikohan tämä se hoidettu reitti vaiko ei? Noin. Katsotaan. Pohjois-etelä-suunnassa tässä Metsäpöpelikössä joku reitti on hoidettu fillareille ja jalankulkijoille ja taas joku toinen reitti on hiihtäjille, minkä minä hyvin ymmärrän, mutta nyt en saata muistaa, mikä näistä mainitusta reiteissä mistäkin kulkee. Ei se mitään. Pieni aprillipäivä singleträkki. Tuossa vissiin meni joku tämmönen maastopyöräpolku. Sehän voisi olla hauska, nyt on tämmöiset maastokelpoiset renkaatkin. Katorskinilla voisi tulla vähän äitiä ikävä täällä. Äitille terveisiä, jos katselet videota. Mutta joo, onko tämä nyt enää hoidettua latuuraa vai ei? Käydään kurkkaamassa. Kyllä täällä jo juoksia menee, jotta luulisi, että hiihtäjiä täällä ei enää kulje. Siinä on tommonen polkupyöräsymboli puuhun kiinnitetty. Kyllä tämä täytyy olla polkupyöräilyreitti. Sanotaan, että mukavan raskasta. Kuka tässä mitään paljaita asfaltteja ja graveleita kaipaa? Meillä on vielä lunta huhtikuussa. Kyllä se oli muuten viime huhtikuukin luminen. Tämä on sama viikonloppu, jona olen käynyt vuosi takaperin ajamassa maastopyöräreveetin. Viime vuoden eka 200 olisi tää lunta silloinkin. Mielenkiintoista kyllä katsoa tuonne 3 viikon päähän. Vähän tässä ennakoida, että miten tämä lumitilanne kehittyy siihen mennessä. Fakta on, että joka päivä aurinko paistaa korkeammalta ja lämpimämmin. Nämä lumet ei pysy kauan. Kyllä vain on ollut hauska kevät. Ja lopputalvi. 2 erilaiset rankat lumisessiot. Tässä pystyy kyllä tuntemaan vähän aukeammalla paikalla, miten pohjoisen suunnasta painaa semmonen pieni pohjoistuulen vire. Sen minkä sääennuste tiesi tälle päivälle luvata. Varsin viileä kevätpäivä. Kyllä muuten maistuu munkkikahvi, jahka pääsin tuonne Pitkäkoskelle hetken päästä. Kilometriä siinä vaiheessa vähän vajaa 15. Siinä olisi kunnon tämmönen singleträkki. Lähdetään nyt kokeilemaan. Tästä voi tulla hauskaa, jos Pitkäkoskelle loppumatka. Mitähän tästä on 2-3 kilometriä ehkä. Jos se on tällaista. Kilometriä täynnä. Parasta hörpätä mehua. En tiedä tuleeko videota kahtoessa hiki, mutta mulla on ainakin jo lämmin. Sitten otetaan vielä pieni pätkä tätä singleträkkiränttätänttää.
kun tämä taival tästä nyt vielä on selätetty, niin sitten kyllä niin on munkkikahvin paikka. Oi kauhea. Lähes tulkoon over the bar. Säilyypähän semmonen banaanien ja sokerileivosten kosminen tasapainobalanssi eheänä, kun syödään saman videon aikana molempia tasapuolisesti samassa suhteessa. Ajattelin tästä vielä tämmöisen singletrackin kuitenkin polokasta tonne Pitkäkoskelle katsomaan, miten kyseinen vesistö virtaa tänä lauantaina 1. huhtikuuta 23. Nyt kun tässä jo tämmöisen singletrack-pyöräilyn makuun päästi, niin miksei sitä jatkaisi. Hyvin alkaneita sessioita. Tässä joku vajaa 30 kilsaa tälle päivälle tulee tätä matkani mittaa. No niin, tässä ei ainakaan mitään pyöräilykieltomerkkejä oo. Ja jonkun toisenkin pyöräjäljet tässä näkyy. Siksi kohta näkyy minunkin pyöräjäljet. Se voi olla muuten ihan oikea päivä lähteä tämmöiset singletrack-sessiot tänne pitään. Se kun tästä tämä pohja vähänkin pääsee pehmenemään tuossa varmaankin lähiaikoina. Jos tähänkin auringonvalo nyt tuota kuusiston läpi vähän pääsis osumaan ja lämpötila vaan nousemaan. Onneksi tämä pohja on tänään vielä kova. Kyllä tämä on niin semmoista vastapainoa tuolle normaalille arkielämälle. Niin tällainen lähiseutupyöräily kuin tämmönen rauhallinen videoblokkailukin tässä. Toivon, että sinulla on ollut mukavaa kyytiä tämän meikäläisen pyöräilyviikonloppu videoblogin parissa. Pian muuten loppuu singleträkki ja saavutaan johonkin tommoselle sorapohjaiselle ulkoilutielle. Näkyy olevan varsin kuivaa tien pintaa. Vaihtelu virkistää. Haha, olipas mulla kivaa. Viimeksi kun suunnittelin ajavani tästä Pakkaksen kartanon pihapiirin läpi tätä väylää pitkin, väylä oli aivan peilijäässä. Mitähän tämä on tänään? Tähän on muuten aurinko paistanut. Tämä on jo vähän pehmoisempi kuin nuo varjoisissa paikoissa olevat vastaavat trackit. No, onneksi tämä joko 100 metriä vain.
katsomassa, missä kunnossa täällä on tämä väylä. Kellarimäen tie nimeltänsä. Tämä ei kyllä Sula on nähnytkään. Taitaa olla päivän pehmeäpohjaisin single track section. No, muuttuu kohta englanninkieliseksi tämä mun YouTube-kanavani. Kyllä single track on aina single track. Pitäisikö sanoa yksi raide? Ilmanen käsihieronta. Jopa oli ryttyytystä tuossa. Sanon nyt varmaan 100. kerran, että onneksi on nuo renkaat alla. Ihana, niin helpottavalta tuntuu painella tätä asfalttia pitkin. Aika monen single trackin jälkeen. Kyllä on ollut hieno muutaman tunnin sessio tässä pyörän päällä. Sitä en tiedä, innostunko tuolta vielä huomenna lähtee lenkille vai oliko nämä pyöräilyvideoblogi viikonloppu freeride. Nyt sä ajot tämän viikonlopun osalta tässä. Joka tapauksessa miten asia lieneekään. Taas on ajettu fillarilla ja on ollut ennen kaikkea kivaa ja kaiken lisäksi hauskaa ja mukavaa. Ja on tullut myös hiki ja pulssi on vähän kohonnut. Se kai se on niinku semmonen liikunnan ja pyöräilyn syvin ydin löydetty myös tänään. Pannania ja pullakahvia tai munkkikahvia unohtamatta. Lenkin jälkeen huomasin, että pienimuotoiset kalustotappiot jatkuvat. Tässähän on siis piuha, joka tulee GoPro Hero 5 USB-C-liitäntään kiinni. Sen päässä on tämä erillispalikka, joka on taas kiinnitetty näihin rintavaljaisiin. Tähän erilliseen palikkaan tulee kiinni plugilla erillinen mikrofoni, jonka johto on taas kieputettu tuohon valjaiden ympärille ja täällä piuhan päässä. Täällä on tämä itse aika pienikokoinen mikrofoni, jossa pitäisi olla semmoinen karvahattu tuossa päässä. Jostain syystä siitä kuitenkin se karvahattu on johonkin tuonne en tiedä mihin lie lentänyt. Kattelin kaikki reput ja laatikot ja laukut, missä nämä valjat on ollut, mutta en löytänyt. Eli jos Suomen luonnossa on röyden karvahattu, niin sitten siellä on röyden karvahattu. Jotain superluonia pitää tuohon kehitellä. Tsekkasin tuossa kuitenkin, että jonkunlaista audiota tämä järjestelmä on videolle kapturoinut, mutta sitten jos siinä on enemmän tuulen suhinaa kuin aikaisemmin, niin se johtuu tästä mainitusta syystä. Onneksi ongelmaan löytyi ratkaisu. Askartelutarvikelaatikosta löytyi tommosia keltaisen värisiä, koristeellisia karvapalloja. Sinne minä sitten puutikkua apuna käyttäen kaivoin sisälle semmosen kolon, että saatoin sujauttaa sen tuohon mikrofonin päälle tuulisuojaksi. Nyt on vielä pakko kokeilla, minkälaista ääntä tämän läpi kulkee ja miltä se videolla kuulostaa. No niin, puhalletaanpa siihen, kokeilla vähän. Tämä nyt on mukamas sitten tuulta. Hyvää päivää ja tervetuloa Tapioteen korjattujen mikrofonin tuulisuojusten testauslaboratorioon. Ja tämmöiset videoblogiterveiset myös täältä sunnuntailta 2. päivä huhtikuuta 23. Saatiin tähän pyöräilysaakaan vielä pientä jatkoa tähänkin päivään. Eilisten pyöräilyhommien jäljiltä jäi vähän avoimia kysymyksiä, kuten minkälaista audiota tämä GoPro Hero 5 ulkoinen mikrofonijärjestelmä tänään taltioi. Ja sitten, että saiko minä tuo Hero 5 sessio niin kuitenkin vielä toimimaan vaihtamalla siihen muistikortin. Ihme kranttu kamera kyllä noiden muistikorttien suhteen. Jos nämä viritelmät nyt toimii, niin sitten näillä mennään. Laitetaanpa sessioni käyntiin ja kokeillaan, suostuuko se kuvaa B-rollia.
tämmösen kauniin ilman tosiaan lykkäs tänne sunnuntaille. Jopa niin kaunista ja lämmintä, että innostuin pistää jalkaan kesäkengät. Voisin itse asiassa naksauttaa klossit kiinni ja fiilistellä, kuin kivalta se tuntuukaan pyöritellä. Onhan tässä nyt siis vissi ero tuohon, kuin että pelkästään polkisi. Se onkin todella hyvä, että nyt tuulee taas tuolta pohjoisesta päin, niin kuin tuo teki eilenkin. Todella pääsemme testaamaan, suojaako tuommoinen ihme askartelukarvapallo mikrofonia nappaamasta tuulen suhinaa audiofailin seka, kuinka paljon. No niin, näkyy vielä olevaa hiihtäjää. Porukka on lähtenyt oikein. No sitten kaiken päälle ajattelin, että semmonen 10 kilometriä on ihan mukava pätkä tähän sunnuntaille. Tämän viikonlopun pyöräilyjen osalta perjantai oli semmonen mukava bannaaniajolämmittely. Sitten eilen sai semmosen multiterrarin tyyppisen urbaanin kaupunkiajelun tehtyä, sisältäen niin lähiön kelvejä kuin keskuspuiston kinttupolku single-träkkejä. Voidaan sanoa, että siinä oli semmonen niin kuin kaikista rankin urakka tälle viikonlopulle. Ja sitten tässä voi vähän näin jähyytellä sitten sunnuntaina. Rennosti pyöritellen, kunhan semmosen puoli tuntia, suunnilleen 10 kilometriä tässä polkaseen, niin siinä on tälle sunnuntaille tarpeeksi. Mukavaa on ollut pitää tämmöstä pyöräilyviikonloppu videoblogia tässä. Aina sitä kuitenkin kaikenlaista tässä tulee pohdittua ja ajateltua, kun lähtee pyöräilemään ja laittaa kameran laulamaan ja päästää ajatuksensa valloilleen. Ja sitten tulee tosiaan testailtua, mikä toimii, mikä vaatii laittamista. Sinällähän fillari itsessään on pelittänyt ihan hyvin. Jos tässä joku on vaatinut laittamista, niin lähinnä ehkä nuo tietyt kameratekniset asiat, jotka on pyöräilyn kannalta toissijaisia. Mutta kun tämä on myös oleellinen osa harrastusta, tämä pyöräilyaiheinen videoblokkailu, niin ei haittaa, jos lähtökohtaisesti kameravehkeet kunnossa ovat. Ja onhan tämä semmoista niin arkielämälle vastapainoa ja työelämälle vastapainoa. Saa vain ajella ja rupatella tässä sinulle ystäväni kameran ja videon välityksellä, mitä pyöräilyaiheesta ja muutakin ajatusta mieleen juolahtaa. Perjantaina ajelin semmosen vähän reilu 11 kilometriä tieten ja eilen tuli ihan vähän vajaa 30 ja tänään tulee suunnilleen 10. Sanotaan, se on semmoista 50 luokkaa tämän viikonlopun höntsä vlog kilometrit. Määrä, johon olen tyytyväinen. Sanotaan, että siinä on ihan tarpeeksi kilometrejä ja vaihtelevia olosuhteita sitä ajatellen, jos haluaa kokeilla, saako nämä renkaat esimerkiksi sepelillä tai single-trackillä rikki tai katkeaako uututtaan hohtava ketju tai mitä nyt hyvänsä. Sitä mä toivon, että muutaman viikon perästä tuossa Espoo 200 aikoihin olisi sen verran lämmintä, kuivaa ja sanotaan, etteivät tiet tulvisi jossain päin Etelä-Suomea, missä lieneekään reitin varrella esimerkiksi viime vuonna, niin pääsis ajeleen kesäkengillä. Mutta jos tulee kylmäämään, pistää suosiolla vielä vaelluskengät jalkaan. No niin, se alkaa tämä lenkki olemaan sitten komiasti loppupuolellansa. Samaten tulee päätökseensä tämä Raleigh-pyöräilypainotteinen videoblogi perjantaista sunnuntaihin. Pois tuosta vilikasta. Onko tuossa tuo yksi puistonpenkki sen verran sulan tai paleen takana, että sinne saattaisi banaanensa käydä syömässä.
No kyllä se kovasti siltä näyttää. Tässä on taas sen verran tuota penkkaa, että täytyy jalakautua. Jälleen kerran on tullut aika kiittää sinua tämän pyöräilyaiheisen videoni katselemisesta. Minä toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi ja me tapaamme taas seuraavalla kerralla takkuvarmasti jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Hei!